Yrittäjyys ja yritykset ovat se kivijalka, jolle paikkakunnan elinvoima ja asukkaiden hyvinvointi rakennetaan. Me järjestämme palvelut yrittäjille ja ylipäätään asioinnin kunnan kanssa sellaiseksi, että yrittäjän on täällä helppo toimia. Hän voi keskittyä siihen keskeiseen yritystoimintaansa. Vihdin vahvuuksia yritystoiminnan kannalta on hyvä sijainti, hyvät liikenneyhteydet ja tietysti täytyy nostaa meidän peruspalvelut. Ne ovat työntekijöiden kannalta tärkeitä. Meiltä myöskin on helppo saada koulutettua työvoimaa ja asuntoja työntekijöille. Muutoinkin Vihti on aktiivinen kunta, jossa sekä kansalaiset että kunta järjestävät toimintaa. Täällä on hyvä asua ja elää.